Joo, mä oon Miikka Salavuo tosiaan. Ihan lyhyesti esittelen itseni. Mä oon mun tausta on yliopistomaailmasta tutkija, kouluttaja, kehittäjä, suunnittelija hommista. Ja mä oon sieltä verkko-opetuksesta väitellyt tohtoriksi tuossa viime vuosikymmenen puolessa välissä. Ja nyt toiminut yrittäjänä semmoiset 2,5 vuotta. Ja mulla on isoin toimiala on opettajien täydennyskoulutukset. Mä teen paljon opettajille hommia, muun muassa nyt Helsingin opettajille suurimman osan sosiaalisen median koulutuksista toteutan tällä hetkellä, ja siellä just puhutaan paljon, just viime viikolla vedin koulutuksen nuoret ja sosiaalinen media, nuorten mediamaailman näkökulmasta nimenomaan just mediakasvatusta ja tätä sosiaalisessa mediassa toimimista, ja tulee heidän kautta myöskin mielenkiintoista informaatiota siitä, että miten nuoret kokee sosiaalisen mediaa ja miten he toimii ja minkälaisia ongelmia haasteita sinne liittyy. Joo. Eli mä puhun aluksi teille siitä, että mikä tämä sosiaalinen media mun näkökulmasta on kaikille tuttu käsite. Muuten monille alakouluikäisille esimerkiksi tämä käsite oli vieras, kun opettajat tuossa viime kuussa keskustelivat heidän kanssa, niin he eivät oikein ymmärrä, mitä sosiaalinen media, mikä tämä sosiaalinen media on. He käyttää kyllä Facebookia ja Habbo-hotellia ja muita, mutta tämä käsite on vieras. Mutta mä avaan tätä käsitettä pikkasen, koska hyvin tärkeää, niin kuin tiedätte sosiaalityöntekijöinä ja niin kuin alalla toimivina, niin on se toimintaympäristön tunteminen, missä asiakkaat ja niin kuin teidän kohderyhmänne liikkuu. Et se on hyvin olennaista tuntea se, kun menee työskentelemään näihin ympäristöihin, sen lainalaisuudet, sen kulttuuripiirteet. Tosiaan nämä välineet on sitten vain yksi tämmöinen tapa, työkalu, millä sitten näitä kulttuurin toimintatapoja toteutetaan. Eli sosiaalisen median kulttuuriin kuuluu tietynlaisia lainalaisuuksia, tietynlaisia toimintamuotoja, joita sitten toteutetaan näiden välineiden avulla. Ja se on mielettömästi ja merkittävästi avannut erilaisia vuorovaikutuskanavia, mutta myöskin muuttanut hyvin, hyvin, hyvin pitkälle siitä, miten tieto leviää, miten erilaiset trendit leviää ja niin poispäin. Sosiaalisen median yksi määritelmä on se, että siellä luodaan yhteisiä merkityksiä erilaisten keskustelujen, erilaisten neuvottelujen kautta. Pikkuhiljaa, ei välttämättä yksittäisessä tapauksessa, vaan pikkuhiljaa muodostetaan sosiaalisen median kautta nimenomaan käsitys siitä meidän ympäröivästä maailmasta versus mitä aikaisemmin oli just viihdeteollisuus määritteli sitä ja niin kuin perinteinen media. Nyt ne vertaismedia trendien kautta, leviävien virallien ilmiöiden kautta, opitaan ja ymmärretään ja niin kuin muodostetaan se oma identiteetti ja maailmankuva aika paljon eri tavalla kuin parikymmentä vuotta sitten. Ja se nopeus, tiedon liikkuminen on mieletöntä se vauhti tietysti. Ja se, että näitä alakulttuureja syntyy sitten luonnollisesti huomattavasti enemmän ja voidaan hakeutua ja heimoutua niin sanotusti tämmöisiin alakulttuureihin paljon helpommin kuin aikaisemmin. Mutta silti niin kuin näen lokaalin hyvin suurena merkityksellisenä ja niin kuin Facebook esimerkiksi on hyvin paljon niin kuin tietyssä mielessä myöskin pienentänyt verkostoja. Sen huomasi vaikka presidentinvaalien alla, kun ihmiset ihmetteli, että miten tämä tulos oli näistä vaaleista tällainen, kun heidän kaikki kaverit kannatti tota. Ja niin kuin Facebookissa näytti siltä, että tämä voittaa ja toisilla ja niin poispäin. Ja sama pätee, mitä nyt on tehnyt selvityksiä kouluista, niin koulujen välillä on aika paljon eroja. Eli ne lokaalit kulttuurit voi määritellä sitä verkon käyttöäkin paljon, niin kuin minkä tahansa munkin kulttuurin käyttöön. Mutta olennaista on se, että täällä sosiaalisessa mediassa opitaan jatkuvasti erilaisia asioita. Nuoret ei juurikaan koe oppivansa sosiaalisessa mediassa yhtään mitään, muuta kuin ehkä englantia. Se on ainoa, miten he pystyvät konkretisoimaan oppimisensa, koska oppiminen on heille aika formaali käsite, mikä tapahtuu koulumaailmassa. Mutta monille nuorille, mä oon itse tutkinut noita verkkoyhteisöjä tuossa vajaa 10 vuotta sitten, 5-10 vuotta sitten, ja siellä just niin kuin miten, on havainnut, miten merkityksellisiä oppimisympäristöjä tällaiset verkkoyhteisöt on ollut, jotka on niin kuin jonkun spesifin harrastuksen keskittyneitä esimerkiksi. Eli siellä halutaan tuoda esiin sitä omaa taidetta, omaa tekemistä ja sitten oppia just vertaisilta ja kuulla, mitä vertaiset tekee ja samaistuu vertaisiin ja olla siellä niin kuin vertaisten kesken, että ne on hyvin merkittäviä ympäristöjä sinänsä. Ja sen takia niin kuin levyyhtiökin käyttää tätä hyväksi, että esimerkiksi tämä Robin niin tuli YouTuben kautta, rakennettiin YouTuben kautta se ilmiö, koska se on nuorten media, annettiin vähän kuvaa, että se on niin kuin jostain nyt löydetty ja putkahtanut vaan, vaikka sitä oli pitkään
pitkään suunniteltukin, eli tämä on niin kuin, hyödynnetään myöskin näitä ympäristöjä sitten niin kaupallisessa toiminnassa kuin missä tahansa politiikassa vaikkapa ja poliittisessa vaikuttamisessa. Eli mediakasvatusympäristönä ymmärretään se, että sosiaalinen media on se nuorten ympäristö nyt. Et mietitään sitä, että mistä nuoret saa vaikutteita, niin se on nimenomaan sitä kautta. Ja myöskin kaupalliset tahot on tämän ymmärtänyt ja käyttää sitä luonnollisesti niin kuin hyväkseen. Ja monet muut, poliittinen vaikuttaminen, kaikki tällainen niin kuin liittyy siihen. Ja se johtuu siitä, että tämä sosiaalinen media on niin avointa ja siellä muodostuu helposti just heimoja, heimoudutaan. Se on toimintaa vastavuorosta ja siellä osallistetaan, jaetaan helposti kokemuksia ja näkemyksiä. Monesti liiankin helposti, että on nuorten osalta erityisesti on havaittu se, että se kohderyhmä ei välttämättä ole kovin selkeä, eli ne ei ymmärrä, että kenelle ne oikeasti viestii siellä sosiaalisessa mediassa. Ne kohdentaa ne kommentit kavereille, mutta ne näkyykin sitten 400 muulle ja sitä kautta sitten lähtee liikkeelle ja jakautuu ympäri verkkoa esimerkiksi. Tämä pätee kaikenlaisiin niin kuin video, erityisesti sitten niin kuin tuottamiseen, median tuottamiseen ja kuvien jakamiseen ja niin poispäin. Se on ristiriitaista, nuoret esimerkiksi erittäin mielellään on jakaa vaikka bilekuvia ja tällaista Facebookissa, mutta esimerkiksi lukioikäiset nuoret ei todellakaan kovin mielellään kirjoita mitään oppimistehtäviä vaikka sosiaalisen median tai blogeihin tai vikeihin sillä tavalla, että se tulee julkiseksi kellekään muulle kuin ehkä sille opiskelun vieressä istuvalle tai opettajalle. Et siinä on aika iso ristiriita tässä, taas formaalin ja informaalin ympäristön välinen ero. Se on tosiaan on merkittävä ymmärtää, kun puhutaan sosiaalisesta mediasta. Se on nuorten oma ympäristö tietyssä mielessä ja saakin olla. Ja nuoret vetää aika ison rajan formaalin ja informaalin epämuodollisen ja muodollisen välille. Mutta sosiaalinen media ei toimi ilman luottamusta. Nämä on luottamusverkostoja. Ja se, miten me tulkitaan esimerkiksi viestejä, mitä sosiaalisessa mediassa leviää, niin se riippuu siitä, miten me luotetaan siihen viestin lähteeseen hyvin paljon. Ja sillä on nyt merkitystä, kun te mietitte niin kuin viranomaisena sosiaalisessa mediassa toimimista. Siitä kohta lisää. Olennaista myöskin siinä niin kuin merkityksellisessä toiminnassa tässä on omistajuus. Se, että tunnetaan omistajuutta siihen omaan toimintaympäristöön. Tällä ei tarkoita konkreettista omistajuutta, vaan tunnetta, että tämä on mun toimintaympäristö, jossa mulla on vapauksia toimia lähtökohtaisesti sillä tavalla, kun mä itse koen niin kuin sääntöjen ja moraalin mukaisesti hyväksyttäväksi. Ei sillä tavalla kuin perinteisessä median osalta, että se tulee ylhäältä auktoriteetilta se viestintä ja ne lupa siihen, miten saa toimia. Ja siinä on taas formaali ja informaali ero ja pitäisi saada tosiaan niin kuin lisättyä sitä omistajuuden tunnetta sinne formaaleihin ympäristöihinkin jollain keinoin. Sosiaalisessa mediassa niin kuin tapahtuu toiminta osallistumisen kautta ja osallistumisen kautta. Siinä on esimerkiksi koulussa iso muutos on tulossa se, että on vaikea ehkä ymmärtää sitä, että tässä ollaan osallisina omissa toimintaympäristöissä, jossa aktiivinen läsnäolo verkossa on hyvin olennaista. Ja tämä läsnäolon vaatimus ja omistajuuden ja osallistumisen vaatimus on sellaisia, teillä on esimerkiksi omia teidän työhön liittyviä Facebook-ryhmiä ja sun muita tällaisia toimintaympäristöjä, joissa te haluatte niin kuin palvella asiakkaita, niin on hyvin tärkeää muistaa nämä kolme pointtia. Eli rakentaa vaikka sellainen tarkistuslista, että onko tässä meidän ympäristössä, mitä me nyt ylläpidetään, niin jossain määrin omistajuutta näillä toimijoilla, onko heillä aktiivisen osallistumisen mahdollisuuksia ja onko siellä läsnäolon tunnetta. Tämän läsnäolon tunteen esimerkiksi niin tarkoittaa sitä, että se viranomainen oikeasti on siellä ja se välittää ja se niin kuin osallistuu, eikä se ole laimassa tämmöistä ympäristöä, jossa sitten ne asiakkaat tai nuoret saa toimia tai jossa vaan kysytään eikä kukaan vastaa. Se on hyvin tärkeää. Nuorilla tosiaan on vahva omistajuuden tunne siihen ympäristöön. He tykkää itse määritellä ne uusimmat trendit tai ainakin luo harhakuvaa siitä, että itse määrittelevät niitä uusimpia trendejä, mitä välineitä käytetään. He kokee esimerkiksi Facebookin hyvin omana ympäristönä, vaikka se on alun perin ollut K18 ja yliopistoille kehitetty järjestelmä, niin he kokee sen hyvin, hyvin omana. Ja esimerkiksi oliko nyt 12-vuotiaista, niin oliko nyt 130% suomalaisista 12-vuotiaista on Facebookissa, ei kun 13-vuotiaista, anteeksi, johtuu siitä, että se ikäraja on 13 ja siellä on paljon nuorempiakin sitten mukana, jotka on laittanut iäkseen 13, eli tämä on niin kuin selkeä. Se johtuu USAn lainsäädännöstä, että mitä siihen suhtaudutaan, niin se on niin kuin yksilöllinen asia. Mutta sosiaalinen media on aina läsnä, esimerkiksi mun just
tekemässä kyselyssä monet nuoret kertovat olevansa 10-12 tuntia vuorokaudessa sosiaalisessa mediassa. No se ei tietenkään tarkoita, että ne on niin kuin koneen ääressä sen verran, vaan niillä on kännykkä, johon tulee viestejä. Ne ei enää käytä SMS-tekstiviestejä, vaan ne käyttää niin kuin Facebookia siihen viestintään. Ja silloin tavallaan ne silmäilee, vilkuilee, tirkistelee, tarkastelee ja kuluttaa viihdettä. Katsoo välitunnilla jonkun biisin, kun kaveri kertoo, että kato toi. Joku lähettää linkin. Eli se on niin kuin sillä lailla läsnä jatkuvasti tässä ympärillä. Nuoret ei enää koe, että nyt mä menen nettiin. Semmoista ei enää välttämättä sanota, että mä menen nyt nettiin, vaan että se on niin kuin läsnä jatkuvasti. Mutta se, että puhutaanko nuorista diginatiiveina, niin ei välttämättä näin ole, koska heillä ei sitten ole taas kykyä välttämättä niin kuin ymmärtää sitä toimintaympäristöä, eikä olla niin kuin toimia siellä niin kuin tuottelijana, luovina toimijoina, vaan se on enemmän kuitenkin viihteen kuluttamisen ja vertaisvuorovaikutuksen ympäristö sosiaalinen media nuorille ja yleensä tietoverkot nuorille ja lapsille. Tämä varmasti tulee muuttumaan, mutta siinä on haasteita sen osalta. Se, mitä tarkoittaa nyt sitten niin kuin mun mielestä viranomaistyön osalta, entisenä valtion virkamiehenä, en kuitenkaan ole ehkä niin kuin sosiaalityön asiantuntija, vaikka isäni itse asiassa oli sosiaalipolitiikan professori aikoinaan, niin pitäisi jossain määrin ollakin varmaan, mutta mä en tunne tietenkään läpikataisin teidän toimintaympäristöä, niin mä lähestyn tätä omasta näkökulmasta, niin miten mä näkisin, että voisitte toimia. Ja miten yleisesti koetaan, että voisi olla hyväksyttävää toimia tässä toimintaympäristössä, jonka toimintatavat ja toimintakulttuuri olisi erittäin tärkeä tunnistaa ja tuntea. Eli luonnollista itsestään selvää on se, että pyritään palvelemaan asiakkaita siellä, missä he ovat. Et siihen on syynsä esimerkiksi, että täällä Sörnäisten alueella on paljon sosiaalivirastoja tietenkin, mutta samalla lailla pitäisi olla sitten niin kuin Facebookissa, koska siellä on pari miljoonaa suomalaista tällä hetkellä, joista aktiivisia on puolet ainakin, kohta miljardi. Noin 903 miljoonaa oli tällä hetkellä Facebookin käyttäjiä yhteensä. Eli siis yläkouluikäisistä, lukioikäisistä, tämän niin kuin yli 12-vuotiaista, 13-vuotiaista, noin 90% alkaa olla aktiivisia, enemmän tai vähemmän aktiivisia sosiaalisen median käyttäjiä. Mutta mä olisin erittäin huolissani myöskin niistä, jotka eivät ole. Et tuolla koulumaailmasta ainakin kuulee viestiä siitä, että maahanmuuttajat on yksi sellainen kohderyhmä, joka on jäämässä sivuun tästä niin kuin kehityksestä. Ja osin on tietysti niin kuin taloudellisia nämä niin kuin syyt siihen, että miksi jäädään. Ja tämä ei tarkoita sitä, että kaikkien tarvitsisi olla se 10 tuntia siellä, mutta kun palvelut siirtyy koko ajan tietysti enemmän sinne, ja se, niin kuin se oppiminen, se toiminta, kaikki tällaiset niin kuin tapahtuu siellä, niin olisi luonnollisesti järkevää, että heillä olisi mahdollisuuksia toimia kaikilla kansalaisilla, kaikilla Suomessa asuvilla niin kuin tasapuolisesti, tasavertaisesti. Ja tämä pitää niin kuin ymmärtää, että kaikki eivät ole siellä ja niin kuin, että heidät pitää myöskin saavuttaa tai sitten niin kuin kannustaa erilaisten kirjastojen ja oppimiskeskusten kautta, erilaisten julkisten palvelukeskusten kautta esimerkiksi osallistaa sitten ohjauksella, neuvonnalla näihin ympäristöihin. Mä lähtisin tässä niin kuin vertais- ja vapaaehtoistyöhön myöskin jossain määrin luottaa. Hyviä esimerkkejä tästä niin kuin viranomaisten verkkoläsnäolosta luonnollisesti. Kaikki varmaan, useimmat varmaan on, niin kuin tietää tämän FOBAN ja nykyään niitä on kolme jutta ja mikä tämä kolmas oli, poliisia, joka on MANE, aivan. Ja nuoret on kokenut erittäin niin kuin hyväksi asiaksi. Nämä aloitti IRC-galleriasta, koska se oli silloin se niin kuin dominoiva nuorten toimintaympäristö ja happohotellista. Ja nyt Facebookissa aktiivisesti. Joskin tämä just sanotaan, Marko Fors, että aikuiset on kuitenkin heidän niin kuin suurin asiakasryhmänsä niin kuin nettitoiminnassa. Et nettikiusaamistapauksista esimerkiksi selkeästi suurin osa on aikuisten toimintaan liittyviä, eikä nuorten. Ja nettikiusaaminen yleensäkin näistä erilaisista kiusaamistapauksista, niin oliko se nyt 723 kiusaamistapausta, joista 26 oli netissä tai jotain tätä luokkaa. Tällaisista, niin kuin mitä on poliisille asti tullut. Eli se ei ole välttämättä sit niin vaarallista kuin voisi kuvitella sit se toiminta, mutta sitä luonnollisesti paljon tapahtuu. Mutta tämä on semmoinen, mistä kannattaa niin kuin ottaa mallia, mitä kannattaa tarkastella, miten nämä on onnistuneesti toiminut. Ja varmaan hän kertoo, ja nämä poliisit kertoo mielellään niin kuin,
vinkkejä siitä, miten täällä kannattaa toimia. Mutta se on nimenomaan se, että he on niin kuin oppinut ymmärtämään sen toimintaympäristön ja sen, miten siellä toimitaan, niin on ollut se lähtökohtainen onnistuminen siinä. Sitten on paljon muita tällaisia, niin kuin, jotka niin kuin liikkuu tässä kolmannen sektorin kansalaisjärjestöjen ja viranomaisten välimaastossa ja on näitä etabloituneita kansalaisjärjestöjä, niin kuin MLL ja muut vastaavat. Onko täällä verkkoterkkareita paikalla? Aivan mahtava juttu teillä, siis niin kuin mä tähän just tuossa kun tutustuin, niin ja erittäin toimiva ymmärtääkseni, ja se on niin kuin just tässä on niin kuin pointtina niin kuin se, että kun mennään ensinnäkin sinne, missä on asiakkaat ja missä on niin kuin ne, jotka sitä tietoa hakee, ja niin kuin jalkaudutaan siihen maastoon, ja sitten myöskin toisaalta se, että kun mahdollisimman moni asiantuntija on siellä, niin sitä helpommin ja enemmän sitä tietoa ja niin kuin relevanttia tietoa just saadaan esille. Mä oon itse tutkinut näitä verkkoyhteisöjä, mä oon havainnut näissä musiikin verkkoyhteisöjä tutkiessani muun muassa sen, että se oikea tieto ei välttämättä saavuta niitä asiakkaita tai siis niitä toimijoita siellä heti, vaan se siellä aika, netissä on tämä rikkinäinen puhelinefekti aika voimakas. Siis jopa asiantuntijaverkostoissa, omissa niin kuin sosiaalisen median asiantuntijaverkostoissa, tosi nopeasti tämmöiset niin kuin tietotyön asiantuntijatkin saa vääriä käsityksiä ja levittää vääriä käsityksiä. Iltapäivälehdet tekee sitä joka päivä melkein, virheitä tulee ihan hirveästi, koska se välitys on niin nopeata. Niin sen takia me tarvitaan just niin kuin tämmöisiä verkkoterkkareidenkin kaltaisia niin kuin tahoja, jotka tuo sitä oikeat ja niin kuin tietoa ja selkeästi niin kuin välittää. Eli niin kuin, tämäkin on vapaaehtoistyötä ymmärtääkseni. Ei ole. Kaupungin, niin okei, okay, joo. Mutta sillä se jotenkin sijoittuu mun mielestä kuitenkin tähän tähän niin kuin, ainakin nuorten näkökulmasta tähän virallisen auktoritaarisen tahojen ja niin kuin heidän toimintaympäristön väliin ansiokkaasti. Näitä on paljon muitakin, helppimestaa nuorten kriisipistettä, ML nuorten netti. Facebookissa on tosi paljon näitä ympäristöjä, joissa nuoret sitten toimii. Teille pitää olla myöskin anonyymiä kanavia, pitää olla niin kuin suoria kanavia näihin asiantuntijoihin, suoria viestejä voidaan lähettää ja laittaa sitten myöskin eteenpäin. Joo. Eli nämä on minusta hyviä mainioita esimerkkejä. Facebookissa voi hakea muita vastaavia. Nämä on siis paitsi tiedottamista, myöskin aktiivista vastaamista kysymyksiin ja niin kuin läsnäoloa, sen omistajuuden jossain määrin tarjoamista näille toimijalle, aktiivista osallistumista ja osallistamista. Se on hyvin tärkeää, että nuorilla ja myöskin kaikilla, jotka näitä asiakkaita niin kuin palveluja tarvitsee, niin on niin kuin tietoa näistä palveluista. Että tässä on kouluillakin on niin kuin vastuuta siitä, että näitä levitetään sitten eteenpäin ja sitä tietoisuutta, että tämmöisiä on. Mutta tietenkin ne leviää sitten nuorten keskuudessa luonnollisesti paljon. Miten iso osa teillä on niin kuin tiedottamistoimintaa ja miten paljon teillä on tämmöistä niin kuin suoraa vertaus- tai vuorovaikutusta nuorten kanssa tai asiakkaiden kanssa yleensä? Mä sanoisin, että tiedottamista ehkä 30% ja 70% tätä kohtaamista. Joo. Miten iso osa teidän asiakkaista koet, että on nuoria tai alaikäisiä esimerkiksi? Kohderyhmähän on 13-18-vuotiaat, että sanotaan 10-25 sillä välillä. On, joo. Joo. Se on mainio juttu kyllä. Yleensä mä näen just tämän niin kuin syrjäytymisen ehkäisemisessäkin hyvin olennaisena, että me voidaan taas osallistaa ihmisiä, ja voidaan luoda sitä omistajuuden tunnetta ihmisille. Ja verkon kautta just tämä heimojen löytäminenkin voi olla monelle sitten semmoinen niin kuin este sille syrjäytymiselle. Sen vertaisvuorovaikutuksen ja niiden välittävien ihmisten löytäminen ja välittävien niin kuin vertaisten löytyminen voi olla yksi niin kuin lääke sille, että me pyritään estämään jossain määrin syrjäytymistä, koska harva ihminen syrjäytyy, jolla on jotain, joku selkeä juttu, mihin uskoo, minkä parissa niin kuin tekee töitä ja niin kuin näkee toimii aktiivisena eikä lorvi kadulla. Se on, niin kuin, on olennaista ja se voi olla joku luovan toiminnan ympäristö, joka löytyy verkossa. Se voi olla joku harrastus, joka löytyy verkon kautta, koska ne lähimmät ihmiset ei välttämättä ole sitten niitä, joiden kanssa löytyy se oma juttu. Mä suosittelen kaikkien lukemaan Sir Ken Robinsonin The Element-kirjan. Sen löytyy kympillä tuolta. Onko joku lukenut tai tutustunut Ken Robinsonin videoihin, niitä löytyy verkosta. Se on mainiota esimerkkiä. Tämä elementti tarkoittaa sitä, että ihmisten pitäisi pyrkiä löytämään kaikkien ihmisten se juttu, mihin uskoo, se mitä haluaa, niin kuin, minkä parissa haluaa toimia, mistä tykkää ja se, missä on hyvä ja missä kehittää.
Ja sen löytämiseksi voidaan tarvita niin kuin se oikea ihminen tai sitten oikea heimo esimerkiksi, jonka parissa sitten lähdetään niin kuin toimimaan, jotta voidaan niin kuin ehkäistä syrjäytymistä. Ja sen takia niin kuin se ohjaaminen sitten, että meillä on mahdollisuuksia, kykyä ja taitoa näissä sosiaalisen median verkostoissa niin kuin viranomaisena vanhempina ohjata ihmisiä tällaisten niin kuin etsimään tämmöisiä omia heimojaan, eli samahenkisiä ihmisiä. Jo 60-luvun lopulla niin kuin tämmöinen Taylor Lickleader sanoi, että maailmassa tulee onnellisempi paikka silloin, kun ihmiset pystyvät olemaan vuorovaikutuksessa sen omien kiinnostuksen kohteidensa pohjalta, eikä niinkään sen niin kuin lähimmän ihmisen, niin kuin kukaan nyt sattuu olemaan niin kuin lähellä, jos ei sitä niin kuin omaa juttua löydy sieltä, jos ei sitä tukea löydy siitä läheltä. Mutta se asettaa luonnollisesti runsaasti vaaroja. Me tiedetään, että verkossa voi myös syrjäytyä. Peliympäristö on erityisesti voi olla vaarallisia ympäristöjä tässä. Joskin nyt niin kuin talouselämä ainakin alkaa kohta jo niin kuin katsomaan, että onko täällä hyviä World of Warcraft-pelaajia, että me tarvittaisiin tämän tyyppisiä ihmisiä, joilla on kykyä rakentaa, niin kuin ymmärtää tämmöistä niin kuin verkkoekonomiaa ja rakentaa suhteita ja omia maailmoja. Että siinä on kaksi puolta, mutta tämä syrjäytyminen luonnollisesti on ongelma. Mutta näissä ympäristöissä on nimenomaan merkityksellistä se, että ja huomioitavaa se, että niin kuin viranomaisten osaltakin tämä ei tarkoita sitä, että kaikkien että yksi ihminen joutuisi tekemään hirveästi töitä, vaan se, että suuri joukko niin kuin just joukkoistamalla pystytään rakentamaan pienellä panoksella isoja asioita. Yksittäiset, jos te rakennatte jotain esimerkiksi ohjeistusta, niin Helsingin kaupungillakin on kuinka monta sosiaalityöntekijää? Kuka osaa sanoa? No, muutama tuhat varmaan voisi olla. Niin jos jokainen antaa niin kuin kirjoittaa yhden rivin, niin sitten tulee aika paksu kirja. Tämä on niin kuin vain metaforisena esimerkkinä. Että tällaisilla pienellä panoksella, jokainen on kuitenkin jossain asiassa asiantuntija. Mä puhun tuosta sisäisestä käytöstä vielä lopuksi pikkasen. Mutta eli osallistetaan, yhdistetään viranomaisia, kansalaisia ja kansalaisjärjestöjä. Tämä niin kansalaisjärjestöjä ja viranomaisten varmaan niin kuin yhteistyö on yksi, missä sosiaalista mediaa voidaan hyödyntää. Rakennetaan yhteisiä ympäristöjä, jossa niin kuin toimitaan vähän ristiin ja rastiin. Voisin kuvitella, että se on niin kuin hyvä, koska samantyyppistä työtä tehdään kuitenkin sitten molemmilla puolilla tai molemmissa ryhmissä. Eli aktiivinen läsnäolo on tärkeää tietysti. Ja se, että ollaan avoimia, että jos teillä on sellaista tietoa, mitä voi julkistaa, mistä voi olla hyötyä ihmisille, muun muassa niin kuin terveysalalla varmasti just kaikenlaisen terveyteen, terveyden edistämiseen liittyvän niin kuin tiedon julkistaminen ja se oma asiantuntijatiedon julkistaminen on tärkeää. Kun tuo hajautettu asiantuntijuus yleensäkin on sosiaalisessa mediassa yksi niin kuin pääjuttu ja se, että me kaikki ollaan jossain spesifiä asiantuntijoita ja sen niin kuin esiin tuominen avoimemmin, eikä sinne pöytälaatikkoon eikä kahvitunnille, vaan avoimemmin, niin on tärkeää. Ja luonnollisesti asiakkaiden osallistuminen siinä mielessä, että heiltä niin kuin saa tietoa siitä, esimerkiksi minkä tyyppisiä ongelmia on olemassa, minkä tyyppisiä tarpeita on olemassa, varmasti paljon nopeammin ja helpommin, ja ehkä anonyymisti jopa tietyssä mielessä paremmin sitten. Yksi tähän vastuulliseen toimintaan näissä ympäristöissä on, tärkeää on ymmärtää se, että toimitaan tietysti organisaation edustajana, muistetaan, mitkä ne pelisäännöt on siinä, ne ei ole yhtään sen erilaiset kuin siellä niin kuin vastaanotoillakaan tai muissa tilanteissa, mutta on tärkeää myöskin toimia omana itsenään, että silloin esimerkiksi nämä asiakkaat kokee, kun ne kokee teet henkilönä persoonina siellä, eikä niin kuin virastoina tai viranomaisina, niin ne suhtautuu silloin paljon, niin kuin, se omistajuus taas tulee tähän niin kuin paljon enemmän läsnä. Että se, että toimitaan etunimellä, ei tarvitse tietenkään olla koko nimi, mutta et se, että niin et Heli tässä terve, että mä neuvon sulle tämän, niin se on niin se, millä, et ei niin kun, että sosiaalivirastosta päivää tai poliisista päivää tai muuta, vaan, niin kun, vaan se, että toimitaan omalla nimellään, niin se on näissä ympäristöissä, se on, luo heti semmoisen persoonan. Ja se on niin tämän säännön mukaisesti tietenkin. Et luodaan yhteiset pelisäännöt ja toimintastrategia teidän kesken, teidän yksiköissä, teidän tiimeissä, mutta et tehdään se myöskin hajautetusti sillä tavalla, että ei tehdä turhaa päällekkäistyötä niin kuin eri organisaatioiden ja eri yksiköiden välillä, vaan niin kuin koordinoidaan sitä yhteisöllisesti sitten, miten näissä toimitaan, ja myöskin kansalaisjärjestöjen kautta sitten varmasti toimien. Keskustelulle sosiaalisessa mediassa pitää antaa tilaa, mutta tarvittaisiin puuttua nopeasti. Musiikin puolella me joskus oltiin kehittämässä ruotsinkielisen nuorille tämmöistä toimintaympäristöä, jossa opettajilla oli mahdollisuus niin kuin puuttua semmoisissa tilanteissa, kun tämä oppimistoiminta ja luovan toiminnan esimerkiksi
niin kuin kommentointi vaikka, niin oli riistäytyä käsistä, niin oli mahdollisuus toimia sitten aina silloin, kun tarvittiin tiedollista auktoriteettia tai sitten kasvattajaa siellä tai kurinpitäjää siinä mielessä, että ei keskustelut lähde niin kuin rönsyilemään. Kannattaa hyödyntää sitä, että mitä käyttäjät osaa luonnollisesti myös osallistaa. Että täällä voi niin kuin aktivoida ihmisiä luonnollisesti erilaisten kisojen välillä. Sosiaalisessa mediassa on hirveän suosittu nykyään tämmöiset badget, eli tällaiset niin kuin tunnukset, joita saa, kun osallistuu aktiivisesti johonkin toimintaan. Jos on altruistinen, niin saa jonkun tietyn merkin sinne, joka voi sitten näkyä siinä omassa Facebook-kuvassaankin tai muuta vastaavaa. Erilaisten kyselyjen tekeminen varmasti voi olla mielekästä nuorille. Ei tarvitse olla mitään isoja palkintoja, joku virtuaalipalkintokin voi riittää näissä ihan hyvin. Ja just vahvojen sidoksien osa löytyminen usein, niin yritysmaailmassa tehdään paljon tätä, että niitä tosifaneja osallistetaan aktiivisiksi toimijoiksi näissä. Esimerkiksi Jokereiden Facebook-sivu ylläpitää fanit, koska sieltä on löytynyt semmoisia IT-alalla toimivia faneja, jotka sitten niin kuin kausikorttia vastaan ylläpitää Jokereiden Facebook-sivua esimerkiksi. Millä välineellä Facebook on se, mitä nuorempiin, niin sitten Habbo Hotel, jossain määrin ehkä IRC-galleria on paikkoja, missä kannattaa toimia. Twitter on Suomessa vielä, ei ole vielä kovin suosittu, mutta kasvaa koko ajan. Se on erityisesti tämmöisessä tiedotustoiminnassa ja kysymyksiin vastailussa ja tällässä niin toimiva ja kätevä. YouTubeen voidaan rakentaa sitten erilaisia ohjeistuksia. Tässä on moni virasto ja moni koulu ollut niin kuin esimerkillisenä siinä, että rakennetaan sinne erilaisia ohjeistuksia. Mä en onko verkkoterkkarikin tehnyt jotain vielä? Esimerkiksi kaikenlaisia ensiapuohjeita tai muuta itsehoito-ohjeita, muita niin kuin rakentamalla esimerkiksi toinen, niin voidaan lisätä. Ja niihin, koska se on vuorovaikutteinen media, niin voi liittää kyselyjä ja niin poispäin tällaista toimintaa. Ja sitten viranomainen on yksi niin kuin hyvä tapa on tosiaan käyttää blogeja, koska asiantuntijatietoa voidaan helposti levittää sitten käyttäjille sitä kautta. Että on nimetään viikon tai kuukauden bloggaaja, joka niin kuin siitä omasta asiantuntija-alueesta blokkaa sitten eteenpäin. Eli tuodaan julkista tietoa. Mutta sitten mä kehotan teitä lopuksi myöskin vielä käyttää aktiivisesti sosiaalista mediaa sisäisesti. Eli tämmöisten sisäisten toimintaympäristöjen sosiaalisiksi muuntaminen eikä dokumenttivarastoiksi on hyvin tärkeää, että koska te kaikki saatte koko ajan kentältä mielenkiintoisia, tai jo koko ajan teidän niin kuin asiantuntijuusosaaminen ja käsitykset siitä, mitä tapahtuu, niin kasvaa. Ja näiden niin kuin A, esiin tuominen ja B, toisaalta sitten taas vertaisavun saaminen tätä kautta, on sosiaalisen median kautta, on tärkeää niin mobiilisti kuin kun sitten niin kuin, ihan tietokoneen ääressä. Eli kun te olette kentällä, niin sit voi saada sitten, esimerkiksi kotikäynnilläkin on käytetty jossain tämmöisiä, että sieltä voidaan esittää kysymyksiä sitten laajalla joukolle ollessaan kotikäynnillä, että miten tämmöinen tilanne esimerkiksi hoidettaisiin, kun on kokemusta. Erityisesti tämä on niin kuin uusien perehdyttämisessä havaittu hyväksi monilla aloilla se, että meillä on se apu, vertaisapu olemassa, ja sitten erilaisia tietokantoja, mistä voi hakea sitten sitä, että miten on asioita käsitelty. Ja näiden ympäristöjen kautta voidaan helpommin myöskin joukkoistaa sitten niille ihmisille, joilla on se osaaminen ja asiantuntijuus ja into tiettyihin asioihin, niin voidaan niin kuin esimerkiksi projekteja perustaa sen mukaan, että näihin projekteihin tulee ne ihmiset, joilla on motivaatio siihen hommaan, jotka tykkää siitä just projektiin liittyvästä hommasta, mutta myöskin jolloin osaaminen siihen, sekä motivaatio että osaaminen. Että nämä jakautuu paremmin nämä tehtävät oikeille ihmisille. Tähänkin on sovelluksia olemassa tämmöiseen niin kuin toimintaan. Mä kiitän tästä lyhyestä puheenvuoromahdollisuudesta.